Kuinka löytää tyttö- tai poikaystävä? Siinäpä kysymys. Sinänsä kumppanin löytäminen ei ole mitään rakettitiedettä. Kaikki nämä asiat, mitä mä tuon sanomaan tämän päivän videolla, on tavallaan todella, todella itsestäänselviä. Mutta jostain syystä me ihmiset ollaan todella hyviä sulkemaan silmämme ja korvamme tämmöisiltä itsestäänselviltä totuuksilta, joten nämä on hyvä aina välillä toistaa uudelleen. Eli videon aiheena, kuinka löytää itsellään tyttöystävä tai poikaystävä tai miesystävä tai naisystävä tai kolmannen sukupuolen ystävä tai mitä ikinä sä etsitkään. Kuinka tavata mielenkiintoisia ihmisiä? Mä tuun nostamaan esiin muutamia olennaisia pointteja, jotka tässä tulee ottaa huomioon. No ensinnäkin, meneminen ja sosiaalisuus. Se, että sä oot aktiivinen, se, että sä oot liikkeellä, se, että sä oot menossa ja että sä oot niinku sosiaalinen ja tapaat paljon ihmisiä, on todella olennaista. Koska tässä pelataan tosi paljon todennäköisyyksillä. Mitä enemmän sä oot liikkeellä, mitä enemmän sä tapaat ihmisiä, niin siitä isompi on todennäköisyys, että siellä niiden joukossa on myös semmosia kiinnostavia tyyppejä. Ja mitä enemmän sä tapaat kiinnostavia tyyppejä, niin sitä todennäköisempää on, että joku niistä kiinnostavasta tyypistä kiinnostuu myös susta. Kaikki niinku bileet, tapahtumat, työpaikat, koulut, harrastukset, ihan kaikki tämmöset on loistavia paikkoja tavata kiinnostavia ihmisiä. Tärkeä pointti on se, että ei ole olemassa mitään tämmöisiä vääriä paikkoja tavata ihmisiä. Ja mä nostan tän esiin sen takia, koska monet puhuu semmoista, että vaikkapa töissä ei ole soveliasta katsoa ihmisiä vähän sillä silmällä, että koulussa ei kannata katsoa ihmisiä sillä tavalla. Kyllä muuten kannattaa, koska tää on todennäköisyyspeliä. Mitä enemmän sä katot ihmisiä sillä silmällä, katot, että hei, onks toi tyyppi kiinnostava, voisiko tosta tulla jotain, niin sitä isompi on todennäköisyys, että sä tapaat myös niitä kiinnostavia ihmisiä. Eli silmien pitäminen auki ihan kaikkialla, ihan oikeasti kannattaa. Silmät kannattaa pitää auki myös netissä. Nimittäin nykypäivänä netti on ihan yhtä hyvä kanava, ellei jopa parempi kanava, tavata kiinnostavia ihmisiä kuin kaikki muutkin paikat. Ja luojen kiitos, että asiat on näin, koska vaikkapa vielä 10 vuotta sitten, mä muistan kun mä itse aloittelin aikoinaan nettideittailua, niin nettideittailu ja muutenkin ihmisen tapaaminen jossain chateissa tai netissä oli vähän semmoista loosereiden touhua ja tosi monet suhtautui siihen todella niin kuin epäillen. Mutta onneksi ne ajat on takanapäin, nykyään on kaikki Tinderit ja date sivustot ja muut. Eli netti on loistava paikka pitää silmät auki ja olla aktiivinen. Jos sä haluat ihan oikeasti panostaa siihen, että sä löydät jonkun kiinnostavan ihmisen, niin ihan kaikki paikat, netti, oikea elämä, ihan kaikki. Pidä silmät auki ihan kaikkialla. Ja netti on hyvä paikka myös sen takia, että jos sä saatut olemaan vähän hiljaisempi, vähän ujompi, et ehkä niin sosiaalisesti taitava, niin netti antaa sulle mahdollisuuden oikeasti niin rauhassa miettiä, että mitä sä kirjoitat tai millaisia ihmisiä sä otat yhteyttä. Eli varsinkin ujoille netti on tosi oleellinen paikka ja mä ehdottomasti suosittelen sen käyttämistä. Muutenkin pointti on se, että aktiivisuus on tosi tärkeetä. Jos sä oikeasti haluat löytää jonkun, et sä voi jäädä lepäämään sun laakereille, et sä voi vaan niinku istua yksinäis himassa ja odottaa, että joku niinku ilmestyy sun elämään. Ja totta kai joskus käy myös silleen. Semmosia tapauksia sattuu ja se on tosi hienoa. Mut uskallat sä pelata niinku sen varaan. Mitä jos kuka ilmestyy sun elämään ja sä oot vielä niinku 10, 20, 50 vuoden kuluttua yksinäinen sen takia, että sä et ollut itse aktiivinen. Niin tän takia niinku oma aktiivisuus, siihen mä kehotan tosi vahvasti. Ja totta kai niin oma aktiivisuus voi olla aika raskasta ja vaikeeta, varsinkin jos sä oot niin sosiaalisesti ujo, epävarma, et on niin tottunut puhumaan ihmisille. Se on oikeasti aika vaikeeta niin lähteä vaan niin olemaan aktiivinen. Ja kaikki nämä neuvot, että no sen kun vaan menet ja puhut ihmisille. Mä tiedän, että ne on hyvä tarkoittavia neuvoja, mutta niin ujolle ihmiselle, kun ei ne oikeasti auta. Jos sä oot ujo ja sosiaalisesti taitamaton, sä et vaan tiedä, että miten mennä ja jutella ihmisille. Niin sen takia, jos sä tunnistat itsestäsi tämmöistä sosiaalista epävarmuutta, niin kannattaa tehdä kaikkensa, jotta siitä pääsee eroon. Ei pelkästään niin kuin jonkun kumppanin tapaamisen takia, ei pelkästään deittailun takia, vaan myös sen takia, että sosiaalinen kyvykkyys auttaa sua elämässä ihan kaikissa asioissa. Koulussa, töissä, ihmisten kanssa, ihan kaikessa. Se nostaa sun onnellisuuden ihan eri sfääreihin kuin missä sä voit olla, jos sä oot koko elämän ajan tosi epävarma. Eli kannattaa niinku panostaa tosi paljon niinku omien sosiaalisen taitojen kehittämiseen. Se tuntuu aluksi tosi raskalta ja nihkeältä. Tiedän kokemuksesta, mä oon itse ollut joskus tosi ujo ja epävarma, mutta ihan oikeasti se kannattaa. Sä kiität siitä myöhemmin itse itseäsi. Ja vaikka se onkin alussa vaikeeta, niin kannattaa panostaa siihen. Ja mä heitän vaikka tuohon videon alle jotain linkkejä, missä voi vaikka
lueskella, että miten niitä sosiaalisia taitojaan kannattaa kehittää. Ja tässä päästiinkin jo toiseen oleelliseen pointtiin, nimittäin puhumiseen. Puhuminen on todella tärkeää, jos sä haluat löytää itsellesi poika- tai tyttöystävän. Koska mitä on puhuminen? Puhuminen on siitä, että puhumisen kautta me tutustutaan toisiin ihmisiin. Se, että sä näet vaan niin kuin jonkun tyypin, joka näyttää kiinnostavalta. Okei, kiva juttu. Ja kiva juttu, että jotkut osaa olla kiinnostavia pelkän niin kuin ulkonäön avulla. Mutta kaikki ei pysty. Ja sen takia on tosi tärkeää, että me meidän puheen avulla tehdään itsestämme kiinnostavia. Ja sama pätee myös toiseen osapuoleen. Tutustuminen ja semmoinen niin kuin syvä ihastuminen tapahtuu puhumisen kautta. Ja se, minkä takia mä haluan nostaa tän esiin, on se, että on paljon ihmisiä, jotka saattaa vaikka niin kuin no ne uskaltautuu vaikka johonkin tapahtumaan illanistujaisiin, mutta sitten ne on siellä ja kun niille menee juttelemaan, niin ne saattaa olla joko täysin hiljaisia tai sitten ne niinku vastaa yhdellä sanalla, puhuu tosi lyhyesti. Niin vaikka itsellä olisi semmoinen, että hei, niinku toi on kiinnostava tyyppi, että olisi kiva mennä juttelemaan sille. Mutta sitten kun se ei juttele kunnolla takaisin, niin sitä kiinnostusta ei pääse syntymään. Eli kiinnostus ja sen niinku tapahtuminen nojaa siihen, mitä me puhutaan. Ja tämäkin sama niinku vinkki mitä äsken, että jos puhuminen on sulle tosi vaikeata, niin kuin se monille meistä on, siinä ei ole mitään väärää tai noloa, niin siitä täytyy opetella. Se on tosi tärkeää, että me opetellaan puhumaan, koska kaikki niin kuin tässä elämässä nojaa jollain tavalla niin kuin siihen, että me ollaan muiden ihmisten kanssa. Ja ilman puhumista se on oikeasti aika vaikeeta. Niin tsekkaa noi linkit, mitkä mä heitän tohon videon alle, niin siinä on myös niin kuin puhumisesta ja sen opettelusta tosi paljon kaikkea. Sitten mä haluan nostaa esiin sen, että tutustuminen on oikeasti kahden ihmisen yhteistoimintaa. Tutustuminen yhteistyötä. Ja mä nostan tän esiin sen takia, että monesti näkee tämmösiä keissejä sekä netissä että livenä. Että on vaikka niinku pari ihmistä, jotka on, niinku, ne on kiinnostuneet toisistaan, mutta ainoastaan toinen niistä on semmoinen aktiivinen osapuoli, joka niinku vie sitä hommaa eteenpäin, kyselee sieltä toiselta kaikkea, ehdottaa niinku menemisiä, ehdottaa jotain yhteistä tekemistä. Ja on tosi tärkeää, että myös toinen ihminen niin kuin on messissä tässä, panostaa myös siihen tavallaan suhteen kehittämiseen. Koska on oikeasti aika raskasta olla pelkästään yksin se, joka vie sitä hommaa eteenpäin. Ja tämä on ehkä erityisesti niin kuin naispuolisille henkilöille tämmöinen juttu, koska meidän kulttuurissa edelleen niin kuin mies on se, jonka tavallaan odotetaan vievän sitä hommaa ikään kuin eteenpäin. Mutta mä voin sanoa kokemuksesta, että välillä se on niin kuin miehenä tosi raskasta. Että jos sä oot yksin se, joka vie hommaa eteenpäin, kehittää sitä suhdetta ja toinen vaan niin kuin jotenkin lilluu siinä mukana eikä panosta, niin se on tosi lannistavaa ja se alkaa heti epäilemään, että, niin kuin, että kiinnostaako tuota toista edes kauheasti. Ja sitten välillä kun jälkeenpäin kysyy, että, niin kuin, että minkä takia sä oot passiivinen, että niin kuin huomaat, että me joudumme tekemään tässä kaiken homman. Ja se toinen ihminen saattaa olla silleen, että no, kun mä en itse oikein niin kuin tiedä, että mitä pitäisi tehdä, että mä vaan odotan, että sä johdat. Ja totta kai toi ihan ymmärrettävää, ei, niin kuin, ei tossa mitään väärää tai mitään. Mutta on tosi tärkeää, että jos sä haluat varmistaa, että ne sun niin kuin, suhteet kiinnostavien ihmisten kanssa etenee, niin on tärkeää, että molemmat osapuolet panostaa siihen. Molemmat ehdottaa jotain yhteisiä menoja, keksii vaikka paikkoja tai tekemistä, mitä voisi niin kuin, yhdessä duunata. Tai ihan vaan niin kuin, kyselee toisia jotain kysymyksiä, että niin kuin, mitä sulle kuuluu, tykkää sä enemmän kissoista vai koirista, mikä on sun lempiväri, niin kuin, ihan mitä tahansa. Sillä sisällöllä ei ole niin väliä, vaan sillä aktiivisuudella, mitä me osoitetaan muita ihmisiä kohtaan. Sitten vielä yksi oleellinen pointti, mitä mä haluan heittää, on semmoinen tietty suoraselkäisyys ja suoruus. Koska tosi monille ihmisille, jotka haluais itselleen tyttö- tai poikaystävän tai jonkun muun kumppanin, niin kun ei oikein kehtaa myöntää sitä. Se nähdään jotenkin nolona ja epätoivoisena, jos niinku selkeästi ääneen myönnetään tai jotenkin omalla toiminnalla näytetään, että kyllä minä haluan löytää itselleni kumppanin. Ja tää on ongelmallista, koska jos sä et niinku kehtaa näyttää, että mitä sä haluat, niin se toinenkin osapuoli saattaa niinku alkaa epäillä, että no, onko toi tyyppi oikeasti edes niinku kiinnostunut musta vai niinku, minkä takia se on tässä mukana, että okei, se suostuu aina tapaamisiin, mutta se ei niinku näytä avoimesti, että se olisi kiinnostunut, että niinku mitä tässä pitäisi ajatella, pitäisikö tämä vajattaa kesken. Eli tuommoisten asenteiden takia, ettei kehdata myöntää, että halutaan löytää itselleen se tyttö- tai poikaystävä, monet jutut lopahtaa ennen kuin ne pääsee edes alkamaan, mikä on tosi ikävää, jos niinku kyseessä olisi muuten ollut tosi potentiaalinen suhde. Eli just ei haluta näyttää, että me ollaan jotenkin tosi epätoivoisia sen kumppanin löytämisen suhteen, ja sit salataan se viimeiseen asti, ja toinen alkaa epäilemään, homma kaatuu. Ja tämä koskee ehkä erityisesti just
miehiä tuosta edellä mainitusta syystä, koska meidän kulttuurissa edelleen miehet on niitä, jotka vie hommia eteenpäin, vaikka tämä alkaakin olla aika niin kuin vanhentunut asenne, niin erityisesti miehen täytyy uskaltaa näyttää, että hei, niin kuin, sä oot kiinnostava tyyppi, että niin kuin, olisi kiva niin kuin tavata sua enemmän tai tutustua suhun tai käydäks vaikka tuolla ja tuolla. Ei tarvi hävetä sitä, että haluaa löytää itsellään kumppanin, koska tyttö tai poikaystävät on niin kuin todella jees. Elämä on todella paljon parempaa kuin sulla kumppani. Niin ei ole niin kuin mitään väärää siinä, että semmoisen haluu itselleen. Siinä ei ole mitään hävettävää. Eli kannattaa jättää pois kaikki semmoinen, no mä vaan kattelen tässä, että jos jotain tulisi vastaan, asenne. Niin kuin päinvastoin se on viehättävää ja kuumaa, jos sä niin uskallat sanoa, että kyllä mä haluan itselleni kumppanin. Musta olisi kiva jakaa mun elämäni jonkun kanssa. Niin kuin todella jees, todella viehättävää. Tietty semmoinen pieni salaperäisyys on aina tosi jees. Mä en meinaa siitä, että pitää niinku heti kaikki kortit pelata pöydälle ja niinku kertoa ihan kaiken avoimesti. Pieni salaperäisyys on viehättävää. Mut jos sä oot pelkkää salaperäisyyttä, niin se alkaa mennä jo vaikeeksi. Ja vielä pahempaa, jos sekä siinä, että se toinen osapuoli on pelkkää salaperäisyyttä, niin aika vaikeeksi homma menee. Ja tässä on myös joku tämmönen primitiivis-evolutiivinen niinku leveli mukana, koska useinhan salaperäisyys kieli siitä, että ihminen on epävarma. Epävarma ihminen ei uskalla näyttää niin kuin omia halujaan ja tavoitteitaan. Ja evolutiivisista syistä, ja tämä pätee niin kuin varsinkin tähän mies-naisdynamiikkaan, ei naiset tykkää kovin paljon epävarmoista miehistä. Tai ikävä kuulla, jos on epävarma mies, tiedän kokemuksesta, mutta näin se menee. Ja sen takia niin kuin tietynlainen itsevarmuuden näyttäminen on todella olennaista. Ja jos semmoinen, no en mä tiedä, mä vaan kattelen, se on epävarmuuden merkki. Ja kun taas jos sä oot silleen, että hei, kyllä mä todellakin haluun kumppanin. Kumppani olisi todella jees. Tutustutaan. Se on itsevarmaa. Homma toimii. Tämä on vähän sama juttu kuin joku niin kuin työnhaku. Tiedätkö, työpaikan löytäminen. Kun sun pitää saada työpaikka, oot sä silleen, että no en mä tiedä, mä vähän kattelen, odottelen jos tätä, täältä himasta joku työpaikka hakee mua. Ei, vaan sä menet, tiedätkö, työnhakusivustolle. Sä katsot, että okei, tossa on kiinnostava työpaikka, tossa on kiinnostava. Sä laitat sinne hakemukset, jossa sä kerrot, että hei, mä haluan tämän työpaikan. Ja sit sä ehkä saat sen. Jos et laita hakemusta, sä et saa sitä. Ja ihmissuhteissa tiettyyn pisteeseen asti toimii toi sama periaate. Sitä loppuun haluan vielä heittää tämmösen pointin, että ei se pariutuminen ja kumppanin löytäminen, ei se ole mitään rakettitiedettä. Koska jos se olisi, niin ei ihmiset löytäisi itselleen niin helposti niin paljon kumppaneita. Jos miettii vaikka, että se ihmisten määrää täällä maapallolla, tiedätkö, se kasvaa 10 000 joka päivä. Niin kuin jengi vaan syntyy tähän maailmaan lisää, mikä on suoraan seurausta siitä, että ihmiset on löytänyt itselleen kumppaneita ja pariutunut. Eli tilastollisesti kumppanin löytäminen ei ole iso juttu. Ihmiset löytää kumppaneita. Kaikkein tärkeintä on vain se, että sä alat tosissaan niinku tekemään sitä, etkä vaan niinku lillu himassa ja odottelee, että semmonen tulee hakemaan sut. Tosi upeeta, jos tulee, niinku I'm all for it, mutta ei välttämättä tuu. Niin sen takia oma aktiivisuus on ihan ykkösjuttu. Että tosiaan niinku tsemppii etsimiseen, muista, että sä oot loistava tyyppi, sulla on paljon annettavaa sun potentiaaliselle kumppanille, joten kannattaa niinku ottaa aktiivisuus niinku asenteeksi ja lähteä katsomaan, että miten homma toimii, mitä kiinnostavia ihmisiä löytyy, ja sit kun niitä löytyy, niin ehdottaa niille vaan avoimesti, että hei, tutustutaan. Sä vaikutat hyvältä tyypiltä, mennään jonnekin. Niin siitä se lähtee. Mut hei, kiitti kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tässä syntyi jotain ajatuksia, vaikka aika ilmiselviä juttujahan on kaikki oli. Ja palaillamme taas ensi viikolla. Ja kuten mä sanoin, muista sä olet loistava tyyppi. Tsemppiä kaikkiin hommiin. Se on. Moi moi!